Niin kilpailut vetivät satoja osallistujia Geneveen. Kolmosen ratikka haisee jalkahieltä. Itse tuoksadan marokkolaiselta mantelivalkosipulikeitolta. Kuuntelen Old Dirty Bastardia. New sanctions are driving Russians to drink. Joseph Bass, Works 55 to 1985. Jokainen teippiselfie on kammottava omalla erityisellä tavallaan. Tuolla me ollaan jossain. Thank God kotiin. The Lord takes all kinds. Welcome to Helsinki. This is our city center. During the night time, there is not much people. To the right, short, chilling, compelling. Everything is in fashion. Listen to a brief history of techno. Kiitos, että te veit mut suttuselle hipster-klubille kuuntelemaan ysäripunkkia. Tech Fingers Talk. Your favorite fruits, vegetables and nuts making trouble. The degree of civilization in a society can be judged by centering its prisons. I'm never myself except when I'm alone. Nymphomaniac oli humoristisempi kuin odotin. Good morning Europe. And goodbye. I say guten Jour to New York for you. Every time I leave Europe, I wonder if it will still be there when I come back. Lievä darra. Ei sellainen, että pitäisi loiventaa, mut seksi auttais. No pitää hakata tattiin. Yöllä teemana kuolema, amor, rakkaus, seksi, yksinäisyys. Fade into pink. Valmistaudun oopperailtaan vetämänä sieniteellä. Lemperivärini on pastellin musta. The power of forgetting is blue. Jutun kirjoitti Y-sukupolven nuokki. We made it. How the first Crimean War helped create rock and roll. Michelle Obama breaks out the gold bridge in China. Flawless. Most famous gun in the world from 1981 to be exhibited in Holland. Damn, mä olin offline. Sen ainoan kerran kun joku muu ehdottaa treffejä. Ai mun treffiehdotuksia ei enää edes lasketa. Ainoa, joka saa soittaa kuuteni akustista kitaraa on Ville. Mutta te olitte treffeillä. Mä olin yksin. PS. Kaupungin kaunein Ville saa soittaa vaikka Alataloa. Me korostetaan toistemme lohduttomimpia piirteitä. Perfect match. Ei pääse murheenaiheet loppumaan. Suomi-treffin 10+. Mitä tekisikään ilman sinua? Kroonista silmätulehdusta. Kuulostan nössöltä. Te olette liian kauniita ja viileitä olemaan loputoja. Sori.